Joo, tuli kaverin kanssa käytyä tuolla kodin ykkösessä ja tuommoista sumppaa kahvina. Paulikin presidentti. Joopa joo. Eilen tuli käytyä auto huljutettua ja en tiedä muistinko sanoa, mutta. Joo, kodin ykkösen oli tosissaan, no taas tossut jalka. Kodin ykkösessä oli tosissaan, niin tuli noita alennusseteleitä, niin 100 euroa ostoksesta sai 20 euroa pois ja sit just sattumat tuli plussa setelle samaan aikaan ja sai 105 euroa ostokset 80 eurolla, niin katsotaan mitä sieltä lähti matkaan. Siinä oli helmeä löytö F1 2012 PC hintana vitoneen. Mun mielestä se on aika bueno, että taitaa siitä uusimmasta pyytää tällä hetkellä 50, niin toi sit joskus testiin tohon. Sit sieltä lähti matkaan. Tämmönen juttu, mitä mä oon jo tos pitkään himonnut ja Niilo 22 osti vissiin tämmöset tossa tovi sitten. Tommoset. Soundblaster Tactic 3D Rage Wireless. Elikkä langaton peliheadsetti, että miten näkyyks kunnolla ei näy oikein, mutta noitten hinta oli 100 ekiä ja nyt tosissaan sai 20 euron setelillä sen 20 siitä pois, niin oli semmonen tarjous, että mitä sitten hoitaa. Joo. 16 tuntia pitäisi yhdellä latauksella pystyä kuuntelemaan, että ja sitten täällä on jotain 7.1 äänet ja passot ja systeemit ja siellä on vissi joku softakin sit mukana, minkä kautta pystyy sitten tota säätämään niitä kaikkia juttuja ja vissiin noihin kuulokkeiden reunaan tulee sit valot, mitä voi kai säätää. En nyt ole ihan saletti, mutta maybe. Mutta ei sen kummempi, niin minä jatkan tässä sumpan juontiin ja hyvää loppuviikkoa kaikille.